Riku, onneksi olkoon Mestiksen kuukauden pelaajatittelistä, niin minkälainen lokakuu sun mielestä oli? Joo, kiitos. Ja mun mielestä oli ihan tuloksellisesti hyvä lokakuu, että saatiin ihan hyvimmästä voittoja, mutta peli ei ollut ihan siellä, missä se vielä pitäisi olla. Että sitä pystyy vielä paljon parantamaan. Minkälaisia kehityskohteita sitten on niin kuin itsesi suhteen? No, ehkä itteni suhteen, niin puolustuspelaamista aina pystyy kehittämään ja sitten just hyökkäyspäässä tehokkuutta, että paikkoja tulee paljon, mutta pitäisi pystyä vielä olemaan tehokkaampi niissä. Entä sitten joukkueen suhteen, minkälaisia kehityskohteita näet? Joukkueen suhteen myös se puolustuspelaaminen, että me annettiin varsinkin loppukuukaudesta aika paljon paikkoja omiin, että niitä pitää pystyä karsimaan. Just siinäkin joukkueella myös se hyökkäyspäähän tehokkuus, että joukkue pystyy luomaan paljon paikkoja, mutta niissä voidaan olla paljon tehokkaampia. Mennään viime viikon matseihin, niin tuloksena oli voitto ja tappio. Minkälaisia pelejä kyseiset pelit oli? No, oli molemmat kyllä tiukkoja pelejä, että ei saatu mitään ilmaiseksi, vaikka voitettiinkin eka peli. Että niin kuin sanoin aikaisemmin, että tulos oli ekasta pelistä ihan hyvä, mutta ei ollut peli lähelläkään siellä, missä se pitäisi olla. Että pystyi olemaan paljon parempi. Ja toinen peli sitten ei ollut lähelläkään sellaista peliä, mitä halutaan pelata. Että ei olla kyllä tyytyväisiä niihin. Tällä viikolla on Tuto vastassa Turussa, niin minkälainen peli on tulossa? No, tulee olemaan varmasti tosi vauhdikas ja fyysinen ottelu. Tutolla on tosi hyvä joukkue siellä ja pelaa hyvin kiekolla, että pitää kyllä pystyä jälleen kerran parasta laittamaan pöytä, jos halutaan voittaa. Tällä viikolla on vain yksi peli tosissaan, niin miten pelivireettä pidetään yllä treeneissä? No, nyt on alkuviikosta vähän kovempaa reeniä, maanantai, tiistai, sitten keskiviikkona on vähän enemmän omatoiminen päivä ja siinä huoletaan kroppaa. Ja sitten torstaina mennään viisikko juttuja ja ollaan perjantaina ready pelaamaan. Miten sitten perjantaina Tutosta tulee voitto? No, pitää olla tosi kärsivällinen ja pystyy puolustamaan todella hyvin. Että Tuto pelaa hyvin kiekolla ja tykkää kiekotella paljon omissa. Että siinä pitää just sitä kärsivällisyyttä olla, että pystytään sitten iskeä paikan tulla.